Heti aamusta. Elikkäs Paldo Teum sai Ramiu. Rich, hot and spicy flavor. Kuulostaa ihan hyvältä. Ei mitään ihan järkyttäviä odotuksia tälle, mutta toivottavasti maistuu. Se on se surullinen fakta, että yleensä spicy ei merkkaa mitään, mutta sitten kun otat ensimmäisen suupalan ja toteat, että hei, tämähän on ensimmäisestä lähtien aika aika tulista. Ei nyt siis silleen ennen kuin kaarailu. Tämä maku on niinku tämmönen nuudelin maku. Se on vähän harvinaisempaa, mutta täällä niinku on siis niinku chilin palasia. Oli siinä kuivattu vihannespussissa. Eli tää ei oo vaan silleen niinku, että lätkästy spicy. Ihan kiva bonus, vähän niinku
mietin aika pitkään, että taisi niinku 3,5/5. Mutta kyllä tässä poikkeuksellisen hyvä balanssi on. Tuo on tosi hyvä. Eli 4/5. Tuli suuresta semmoinen 2,5/5. Tämä oli semmoinen perus. Hyvä tulisuus. Ei niinku mitään sen ihmeempää, mutta luki spicy, oli spicy. 2,5. Eli mä olen 4. 2,5 tulisuudelle. Hyvä oli, kiitos.